Tämä joogaharjoitus sopii aktiivisen päivän päätteeksi. Jos olet liikkunut koko päivän, voit pysähtyä ja vetreyttää kehoasi. Jos olet istunut ja hoitanut asioita, voit päästää irti päivän toimista ja hellittää. Teemme harjoituksen selimakulla. Varat tähän harjoitukseen 40 minuuttia. Kun haluat pysähtyä ja hellittää, voit toistaa koko harjoituksen tai osan siitä itselle parhaiten sopivan aikaan. Siirry alustalle selimakulle lepoasentoon. Pidä aluksi jalat koukussa, jalkapohjat alustan reunoilla. Anna polvien nojata toisiinsa. Tunne lantio ja koko selkä alustaa vasten. Kädet saavat olla vartalon vierellä, hieman irti kyljistä. Tunne hartiat ja pään takaosa alustaa vasten. Siirrä huomio kasvojen alueelle. Rypistä ja rentouta kasvojen lihaksia. Voitko tuntea kasvojen jännityksen ja rentoutuksen aina lantiossa asti? Jätä sitten kasvot pehmeiksi ja leukaperät rennoiksi. Anna kielinkin levätä suun sisällä. Ja anna silmien levätä luomien alla. Voit antaa jalkojen olla edelleen koukussa tai asettaa jalat lepäämään alustalle. Ojentaa jalat yksi kerrallaan. Jalkaterät saavat osoittaa rennosti sivuille, jalat pienessä haarassa. Kun koko vartalo lepää alustalla, voit keskittyä hengitykseen. Samalla mielikin saa levätä. Jos itselle sopii, hengittele nenän kautta. Tunne hengityksen ilmavirta sieraimissa ja kasvojen alueella. Tarkkaile hengityksen virtaa. Huomaa sisähengitys ja uloshengitys. Huomaa, koska hengityksen suunta vaihtuu. Anna hengityksen virta ihan itsestään, mitenkään rytmiä muuttamatta. Huomaa myös hengityksen liike, rytmi rinnan seudulla ja vatsan alueella. Herättele vähitellen kehoa ja raajoja. Liikuttele ensin sormia ja käsiä. Pyöritä rauhallisesti käsiä ranteista. Vaihda liikkeen suuntaa. Liikuttele jalkateriä rauhallisesti. Anna jalkaterien piirtää pientä ympyrää. Vaihda tässäkin välillä suuntaa. Voit myös koukistella ja ojennella jalkateriä. Anna liikkeen vähitellen pysähtyä.
Siirrä jalat koukkuun, jalkapohjat alustalle vieretysten. Heijaa jalkoja yhdessä rauhallisesti puolelta toiselle. Tunne samalla lantio alustaa vasten. Voit pitää edelleen silmät suljettuna. Anna liikkeen vähitellen pysähtyä. Tuo jalat yksi kerrallaan vatsan päälle koukkuun. Aseta kämmenet polvien päälle ja lähde tekemään polvilla ympyrää. Kädet ohjaavat liikettä. Tunne tämäkin liike lantioseudulla. Vaihda välillä liikkeen suuntaa. Anna liikkeen vähitellen pysähtyä, mutta jätä kämmenet polvien päälle. Jalat edelleen koukussa, ojenna ja koukista käsivarsia. Samalla polvet loittonevat ja tulevat kohti rintaa. Anna myös hengityksen ohjata liikettä. Kun hengität ulos, tuo käsillä polvia lähemmäs rintaa. Ja kun hengität sisään, ojenna käsivarsia ja anna polvia loitota. Tunne liike koko selän alueella. Anna liikkeen vähitellen pysähtyä ja laske sitten jalkapohjat rauhallisesti alustalle. Ja palauta kädet vartalon viereen. Jatketaan jalkojen ojennuksilla. Jätä vasen jalka koukkuun, jalkapohja alustalla ja tuo oikea jalka koukussa ensin vatsan päälle. Ojenna siitä jalkaa ylös, jalkapohja kohti kattoa. Laski jalka alustalle, kun hengität ulos. Anna jalan rentoutua ennen toistoa. Toista oikean jalan ojennusta kohti kattoa. Jos liike jalka ojennettuna ei sovi, älä ojenna jalkaa alustalle, vaan laski jalkapohja alustalle jalka koukussa. Anna hengityksen tukea liikettä. Kun hengität ulos, tuo jalka vatsan päälle ja kun hengität sisään, ojenna jalkaa ja jalkapohjaa ylös. Laski jalka alustalle, kun hengität ulos. Anna jalan rentoutua ja levätä alustalla sisähengityksen ajan. Toista jalan koukistusta ja ojennusta. Voit vahvistaa liikettä koukistamalla jalkaterää. Tunne venytystä jalan takaosassa. Anna jalan aina rentoutua alustalla ennen liikkeen toistoa. Tunne jalka alustaa vasten. Voit pysähtyä hetkeksi jalan ojennukseen kattoa kohti. Älä pidätä hengitystä. Palauta jalkapohja rauhallisesti alustalle viipyilyn jälkeen.
Tee sitten sama liikettä vasemmalla jalalla. Oikea jalka jää koukkuun, jalkapohja alustalla. Varmista, että hartiat ovat rennot ja että pää lepää hyvässä asennossa. Kun olet valmis, koukista ja ojenna vasenta jalkaa. Huomaa, miltä liike tuntuu kehon vasemmalla puolella. Jos tunnet kipua, älä ojenna jalkaa alustalle, vaan laski jalkapohja alustalle jalkakoukussa. Anna hengityksen rytmin tukea liikettä. Kun hengität ulos, tuo jalka vatsan päälle. Ja kun hengität sisään, ojenna jalkaa, jalkapohjaa kohden kattoa. Laske jalka alustalle, kun hengität ulos. Anna jalan rentoutua ennen toistoa. Voit viipyä ojennuksessa viimeisellä kerralla ja koukistaa vielä enemmän jalkaterää. Tunne venytystä jalan takaosassa. Hengittele vapaasti. Kun viipyily riittää, palauta jalkapohja alustalle jalkakoukussa. Jatketaan hartiaseudun vetreyttämisellä. Nosta kyynärvarret rinnan päälle limittäin. Ja varmista, että pää ja hartiat lepäävät hyvässä asennossa ilman jännitystä. Kallista käsivarsia yhdessä ensin oikealle. Ja palauta kädet takaisin keskelle rinnan päälle. Kallista seuraavaksi käsivarsia yhdessä vasemmalle. Ja palauta käsivarret ja pää keskelle, hartiat hyvin alustalla. Voit antaa pään myötäillä liikettä hieman samaan suuntaan. Voit antaa taas hengityksen tukea ja ohjata liikettä. Kun uloshengitys alkaa, vie käsiä sivulle. Ja kun sisähengitys alkaa, palauta kädet keskelle. Malta odottaa, että sisähengitys ikään kuin nostaa kädet takaisin keskelle. Huomaa, laskeutuvatko kädet samalla tavalla molemmille puolille. Toista liikettä muutama kerta molemmille puolille. Kun annat alemman käden vetää päällimmäistä kättä, venytys vahvistuu. Voit tässäkin jäädä viipymään kiertoon ja antaa siinä hengityksen virrata vapaasti. Viipyle molemmilla puolilla. Kun palautat kädet keskelle, laske kämmenet vatsan päälle ja laita sormet limittäin ristiin. Käännä kämmenpohjat ulospäin. Vie käsiä yhdessä ylöspäin kohti kattoa ja kurkottele vielä kämmenen pohjilla kattoa kohti. Laske hartiat ja vie edelleen käsiä pään yli kohti lattiaa, jos itselle sopii. Ja palauta kädet yhdessä etukautta vatsan päälle. Jos liike aiheuttaa kipua, vie kädet vain kohti kattoa
laske hartiat ja palauta kädet takaisin vatsan päälle. Jos liike sopii, toista käsiä vientiä pään yli. Nosta kädet yhdessä kohti kattoa, kun sisähengitys alkaa, ja kun hengität ulos, laske hartiat. Ja odota sopivaa sisähengitystä ja vie kädet pään yli kohden lattiaa. Palauta kädet rauhassa vatsan päälle ja anna hartioiden laskeutua. Toista vielä liikettä sisähengityksen alkaessa. Huomaa myös, laskevatko kädet vähitellen lähemmäs lattiaa. Voit viimeisellä kerralla viedä kädet suoraan pään yli lattia kohti, pysähtymättä keskelle. Kun liike riittää, palauta kädet rauhallisesti takaisin vatsan päälle ja pysähdy. Jatketaan edelleen selinmakuulla. Vie kädet teasentoon vartalon sivuille. Käännä kämmenselät lattia vasten. Tunne kädet rentoina vartalon vierellä. Nosta polvet ensin vatsan päälle koukkuun ja ojenna jalat yhdessä kohti kattoa. Avaa jalat pieneen haaraan. Tuo kädet ja jalat yhtä aikaa keskelle ja kohti kattoa. Odota sisähengitystä ja avaa kädet ja jalat sivuille. Kädet laskeutuvat lattialle asti. Kun hengität ulos, vie kädet ja jalat kohti kattoa. Voit kuvitella ison pallon vatsan päälle. Anna pallon tyhjentyä ja täyttyä. Liike on vahva. Älä kuitenkaan pidätä hengitystä. Tue liikettä keskivartalon lihaksilla. Vie napaa kohti selkärankaa, kun aloitat liikkeen. Kun liike pysähtyy, anna keskivartalon rentoutua. Voit kokeilla liikettä erikseen käsillä ja jaloilla. Toista liikettä vain muutama kerta ja jää vielä avonaiseen asentoon, jos asento sinulle sopii. Palaa alkuasentoon rauhassa. Tuo ensin jalat koukkuun vatsan päälle ja aseta kämmenet polvien päälle. Ja heijaa jalkoja pituussuunnassa rauhallisesti käsillä ohjaten. Laske vähitellen jalkapohjat alustalle ja laske kädet vartalon viereen. Pysähdy hetkeksi ja kuuntele kehon tuntemuksia.
Jatketaan vielä jalat koukussa, jalkapohjat alustalla. Voit siirtää jalkapohjaa lähemmäs takamusta. Jätä jalat hieman irti toisistaan. Kädet saavat olla vartalon vieressä alustalla. Kämmenpohjat alustaa lattia vasten. Varmista pään hyvä asento. Nyökkää päätä kevyesti ja anna pään ja hartioiden laskeutua hyvään asentoon. Tunne sitten hengityksen rytmi vatsan ja lantion alueella. Kun hengität sisään, vatsa nousee hieman. Ja kun hengität ulos, vatsa ja lantio laskeutuvat hieman. Kasvata liikettä hengityksen rytmissä. Kun hengität ulos, vedä napa kohti selkärankaa. Ja kun hengität sisään, anna vatsan ja lantion seudun rentoutua. Anna lantio tehdä pientä lempeää aaltoliikettä. Suurennetaan lantion liikettä. Nosta lantiota irti alustalta ja palauta rauhallisesti takaisin alustalle. Kun annat hengityksen tukea liikettä, voit nostaa lantion sisähengityksellä ja laskea uloshengityksen alkaessa. Varmista jalkapohjien hyvä sijainti lähempänä tai kauempana takamusta. Jalat ovat kuin pöydän 2 jalkaa. Toista lantion nostoa ja rauhallista laskua tai jatka pehmeää lantion aaltoliikettä. Voit ottaa kädet mukaan liikkeeseen. Jätä seuraavalla kerralla lantio yläasentoon irti alustalta. Kun hengität sisään, nosta kädet kohti kattoa. Paino siirtyy hartioille. Ja vie edelleen käsiä pään yli kohti lattiaa, jos itselle sopii. Palauta ensin lantio rauhassa alustalle. Nosta kädet kohti kattoa. Anna sitten käsien laskeutua rauhassa vartalon viereen lattialle. Toista vielä liikesarjaa. Siirry vaiheesta toiseen rauhallisesti. Anna hengityksen rytmittää liikettä. Sisähengityksillä lantion ja käsien nostot, uloshengityksillä laskut. Tai anna hengityksen virrata vapaasti. Älä pidätä hengitystä. Voit pitää kädet myös vartalon vierellä ja keskittyä lantion rauhalliseen nostoon ja laskuun. Toista liikettä itselle tänään sopiva määrä. Voit jäädä viipyilemään asentoon lantio ylhäällä ja kädet kohden kattoa tai vartalon vierellä. Hengittele vapaasti ja tunne asento jalkapohjissa asti. Kun toistojen määrä riittää, käännä jalkapohjat toisia vasten. Anna polvien kallistua ja jalkojen avautua sivuille. Vie käsivarret pään ympärille rentoon asentoon lattialle. Kun hengität ulos, anna käsien liukua hieman kauemmas ja jalkojen lähestyä toisiaan. Ja kun hengität sisään, anna jalkojen hieman avautua ja käsien liukua takaisin.
Pitää sekin napa kohti selkärankaa, kun hengität ulos. Päästä kaikki rennoksi, kun hengität sisään. Toista tätä liikettä muutama kerta. Jää sitten rentoon lepoasentoon, jalkapohjat toisiaan vasten. Tunne selkäalustaa vasten ja alaselän luonnollinen kaari. Käännä sitten jalkapohjat alustaa vasten ja anna käsien liukua vartalon viereen. Nosta jalat ja kädet rentoina ylös kohti kattoa. Liikuttele sormia, ranteita ja jalkateriä. Palauta vähitellen jalkapohjat alustalle. Siirrä jalat leveään haaraan, jalkapohjat alustan reunoille. Jatketaan vartalon kierroilla. Vie kädet vartalon sivulle rentoon T-asentoon. Anna käsien ja hartioiden levätä. Kallista molempia jalkoja ensin oikealle. Pää voi kallistua samalla hieman vasemmalle. Palauta molemmat jalat ja pää keskelle. Anna jalkojen kallistua sitten vasemmalle puolelle. Pää voi kallistua samalle hieman oikealle. Kädet lepäävät vartalon sivulla. Kun hengität sisään, palauta jalat keskelle. Ja kun hengität ulos, anna jalkojen kallistua lattia kohti. Malta odottaa sisähengitystä, joka ikään kuin nostaa jalat takaisin keskelle. Anna keskivartalon lihasten tukea liikettä. Huomaa, miten liike hidastuu, kun annat hengityksen ohjata liikettä. Ja hengität hitaammin, kun liike hidastuu. Kun teet uudelleen tämän harjoituksen, voit viedä jalat suoraan puolelta toiselle yhden sisähengityksen aikana ja viipyä kierrossa uloshengityksen ajan. Voit pysähtyä kiertoon. Anna hengityksen kulkea vapaasti. Viipylin jälkeen palauta jalat keskelle. Ja anna jalkojen laskeutua toiselle puolelle. Viipyle tälläkin puolella.
Kun kierto riittää, palauta jalat rauhallisesti keskelle. Siirrä jalkapojat lähemmäs toisiaan ja palauta kädet rauhallisesti vartalon viereen. Pysähdy hetkeksi ja aisti liikkeen vaikutuksia. Huomaa hengityksen rauhallinen rytmi. Kiertojen jälkeen on hyvä ojentaa selkää. Tuo polvet vatsan päälle, kämmenet polvien päälle ja heijaa polvia pituussuunnassa, koukistamalla ja ojentamalla käsivarsia. Tunne liike selän alueella. Voit vielä rentouttaa käsiä ja jalkoja viemällä ne kohti kattoa, liikutella sormia, ranteita ja jalkateriä. Ja kun palautat jalkapohjat alustalle, heijaa vielä polvia yhdessä puolelta toiselle. Tunne lantio alustaa vasten. Anna sitten lantion ja koko selän asettua hyvin alustalle. Jalat koukussa, hieman erillään toisistaan. Tunne sitten hengityksen rytmi vatsan ja lantion alueella. Kun hengität sisään, vatsa nousee hieman. Ja kun hengität ulos, vatsa ja lantio laskeutuvat hieman. Anna lantion tehdä lempeää aaltoliikettä. Pysäytä vähitellen lantion liike. Siirrä kädet vielä vartalon sivulle T-asentoon. Käännä kämmenpohjat kohti kattoa. Nosta kädet vartalon sivulta kohti kattoa. Palauta kädet rauhallisesti takaisin vartalon sivuille. Nosta kädet uudelleen vartalon sivulta kohti kattoa ja laske hartiat. Lähde palauttamaan käsiä hyvin rauhallisesti, hitaasti takaisin lattia kohti. Käytä usea hengityspari käsien laskuun. Kun hengität sisään, avaa käsiä vain hieman sivulle. Ja kun hengität ulos, pysähdy ja havaitse painon tunne käsissä. Anna hengityksen ohjata ja tukea tätä hidasta liikettä. Kun teet uudelleen tämän harjoituksen, voit kokeilla myös käsien hidasta, asteittaista laskua vartalon jatkeeksi.
Kun kädet ovat laskeutuneet lattialle, pysähdy ja tunne käsien paino. Anna käsivarsien koukistua ja palauta kädet rauhallisesti vartalon viereen. Siirrä jalkapohjat alusta reunoille ja anna polvien nojata toisiinsa. Voit antaa käsien levätä vartalon vierellä tai voit tuoda kämmenet vatsan päälle lepäämään. Varmista pään ja hartioiden hyvä lepoasento. Voit asettaa jalat myös alustalle lepoasentoon. Ojenna ensin oikea jalka ja anna jalan asettua rauhassa alustaa vasten. Ojenna sitten vasen jalka ja anna jalan asettua alustalle. Tunne koko vartalo alustaa vasten. Tunne, miltä kehosi nyt tuntuu. Tunne hengityksen rytmi. Koska teemme harjoitusta selinmakuulla, siirrymme vähitellen ja vaiheittain istumaan. Jatkamme hengityksen tarkkailua hyvässä istuma-asennossa. Siirrä ensin jalkapohjat alustalle ja heijaa jalkoja. Anna silmien olla edelleen kevyesti kiinni. Käänny kylkimakuulle. Ja kun siirryt istumaan, auta käsillä. Voit istua jalat ojennettuna tai jalat haarassa tai ristissä. Valitse sellainen asento, jossa voit istua ryhdikkäästi pidempäänkin. Voit siirtyä istumaan myös tuolille tai jakkaralle. Päätämme nyt yhteisen harjoituksemme. Kiitämme omasta hellittämisen ja pysähtymisen hetkestä. Kiitos sinulle yhteisestä harjoituksesta. Jäädään vielä tarkkailemaan hengitystä ja viipyillään tässä hetkessä.